Moikka! Mä oon Marjukka ja tervetuloa mun keittiöön. Tässä Leg for Life-vlogisarjassa me kokataan palkokasviruokia pääasiassa painottujen kotimaisiin palkokasveihin, herneeseen, härkäpapuun, lupiiniin. Ja sitten me otetaan mukaan myös näitä kansainvälisiä tovereita, eli kikherneitä, erilaisia muita papuja, linssejä, joitahan sitten riittää kyllä monenlaisia papuja maailmassa. Ja mulla on tässä pari keittokirjaa, josta lähdetään etsiä inspiraatioita. Ja nämä molemmat sijoittuu Lähi-idän keittiön. Tämä Vegestan on ihan kasviskeittokirja ja sitten tässä Snackistanissa on myös sitten liharuokia mukana. Eli näistä kahdesta lähdetään kokkaamaan. Näissä on aivan hurjasti palkokasvireseptejä, koska palkokasvien käyttö tuolla Lähi-idässä, myös Aasiassa ja Afrikassakin on edelleen tosi runsasta, niin me suomalaiset voidaan kyllä ottaa sieltä tosi paljon oppia. Ja myös hakee myös vähän tämmöisiä eksoottisempia makuja sitten. Eli pari sanaa musta kokkina. Mä oon siis aivan amatööri tässä puuhassa. Mulla ei ole minkäänlaista koulutusta tähän. Mä oon Leg for Life-hankkeessa tutkija ja vuorovaikutusvastaava. Ja Leg for Life-hankkeessa, joka on tämmöinen 6-vuotinen tutkimushanke, niin tässä pyritään sitten lisäämään kotimaisten palkokasvien viljelyä ja käyttöä ruokaketjussa, eli ihan meidän ihmisten lautasilla ja myös sitten eläinten rehuannoksissa yritetään niitä palkokasveja promota kovasti, koska ne on oikeasti todella, todella hurjan hyviä kasveja ihan näin ihmisravitsemuksen näkökulmasta. Niissä on tosi paljon ravintokuitua, niissä on paljon foolihappoa ja tietysti luonnollisestikin runsaasti proteiinia. Niin ne on tosi hyviä terveellisiä kasveja meille, joiden käyttöä meidän itse asiassa pitäisi lisätä. Et esimerkiksi planetaarisessa ruokavaliossa, joka on tämmöinen Eat Lancetin lanseeraama ruokavalio, joka pyrkii siihen, että syödään terveellisesti niin, että ei kuormita maapalloa liikaa, niin siinä suositellaan palkokasvien käyttöä lisäämistä ihan tosi voimakkaasti, eli 75 grammaa päivässä on siinä se suositus. Ja tällä hetkellä me suomalaiset syödään ehkä murto-osa tästä, ja kaikki ei edes sitäkään. Hernekeitto on meillä suomalaisilla se tutuin palkokasviruoka, mutta nyt mä haastan itseni tässä vlogisarjassa kokkaamaan uusia makuja näistä keittokirjoista. Mä oon tosi utelias kokki. Mä kokeilen mielelläni uusia asioita, mikä nyt sitten ehkä tasapainottaa sitten tässä osaamisen puutetta. Että jos mä onnistun tässä, niin varmasti tekin onnistutte. Ja toivottavasti kaikki rakastutaan näihin palkkakasveihin tämän vlogisarjan mukana ja löydetään paljon uusia mielenkiintoisia makuja. Eli tällaista lähdetään tässä vlogisarjassa puuhaamaan, joten tervetuloa mukaan seuraamaan ja rakastumaan näihin palkokasveihin. Nähdään seuraavissa jaksoissa. Moikka!